kattokaa tätä herra komentajaa, joka menetti näkyään käden tässä taistelussa. Eli sieltä oli rovan poika vetänyt miekala mieluksen, eli ei mun vaan vihollisen käden irti. Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3 pariin. Mun nimi on Kroni ja me pelataan Nylandina. Ja tää meidän tän hetken klaanin päällikkö on Mielus. Viime jaksossa me vallattiin tää Turun kunta täältä alakulmasta. Ja tavoitteenahan meillä on saada tää koko Finland Datsi haltuun pikkuhiljaa. Siitä on sit hyvä lähteä jatkamaan nää muut Suomen alueet. Hommata meidän nimiin. Elikkäs. Miten me saadaan tää Finlandin maakunta haltuun, niin meillä olisi muutama keino tässä. Ensimmäinen on tietenkin ihan sotia vaan tästä yksi kerralla näitä kaunteja, tai sitten yrittää saada claimi tuohon High Chiefdomiin, eli tuohon koko maakuntaan kerralla ja vallottaa molemmat kerralla. Mutta sitten meillä on myös täällä mahdollista myös anastaa se title tuolta Ihalalta. Ihala on tämän hetken, joka omistaa tämän Finland Datsin, mutta koska me omistaa paljon enemmän Finlandiin kuuluvia kaunteja, eli kuntia, niin meillä on mahdollisuus anastaa se. Mutta kuten huomaatte, niin tämä anastaminen maksaa 250 kultaa, niin se on vähän kallista puuhaa. Toisaalta me saataisiin 300 prestigeä siitä. Ja Ihala tykkää meistä entistä vähemmän, mutta me ollaan jo niinku miinus 100% mielipiteessä hänenkaan, niin ei sillä paljon väliä enää ole. Jos me saadaan 50 lisää siihen. Mulla on hänen lapset muistaakseeni vankina. Purkataanpas täältä. Itse asiassa mä sain tietää, että täältä me nähdään suoraan nämä prisonerit. Ei näköjään ole. Eli ilmeisesti hän sai lapsensa takaisin, kun se sota päättyi. Me ei nyt niistä saatu yhtään ylimääräistä rahaa toisiin. Ei häneltä jää olla kuin 8 kultakolikkoa, niin ei siinä nyt hirveästi olisi meille ilo ollut muutenkaan. Sitten voitais miettiä näitä reideaamista taas. Katellaan vähän, että mikä täällä on tilanteena. Aika tyhjältä näyttää melkein nämä kaikki. Täällä on ihan hyvin kaikki muutkin reidaamassa, niin tuo oli meidän oma kunta, niin ei ainakaan sinne nyt lähetä. Ei ainakaan, täälläkin on joku armeija pyörimässä ja vähän on tyhjäksi päässyt kassat näissä kaikissa. Joo, mites tää Ahvenanmaa? Ei sielläkään paljon mitään. Mites täällä Ruotsin puolella? No siellä olisi rahaa. Paljon täällä meidän kaverilla on sotilaitakin vähän. Tuplat melkein meidän sotilas. No ei ihan kyllä. 500 enemmän kuin meillä, niin ei me nyt varmaan lähetä tänne hillumaan. Mites tää kaveri? High Chieftain, niin hänkin on. Sulla on tuo Oerjeetten maakunta ja sit sulla on Sielten kunta. Sä tykkäät meistä vähän sen. Joo. No niin, katsotaas. Mikäs harha nuoli menee meidän päämme ohi ja pihalla, mutta Mielus ei tunne mitään. Ei pelkoa, ei vihaa, ei paniikkia. Tämä on odotettua tietenkin, koska viime aikoina Mielus on tuntenut olonsa, kuin hän eläisi verhon takana. Hän ei oikein tunne maailmaa eikä muutakaan ja hän on todella väsynyt. Minä luulen, että minä menen takaisin vuoteeseen. Tuo ei vaikuta kovin lupaavalta jutulta nytte. Mä mietin, että jos tätä yrittäis vähän, mutta hänellä ei ole lapsia, niin vaikea lähteä tekemään ällyksi. No niin, sitten tää jatkunee. Mikä tämän kaiken tarkoitus on? Miksi meidän pitää mennä nämä samat asiat läpi päivästä toiseen? Motivaatio ja energia poistuu minusta. Minun elämäni vajoaa harmaaseen tyhjyyteen.
Minusta tuntuu, että minun pitäisi panikoida, mutta jopa se on liikaa minulle tällä hetkellä. Kaikki on liikaa. Me saatiin melancholic traitti. Saataiskohan me lukittua tuo noin. Eli miinus yksi diplomatia, miinus yksi marshali, miinus yksi stewardshipi ja miinus yksi intriigia. Meidän fertility tippuu miinus 10% ja meidän healthi saa keskivertaisen penaltyyn, eli nyt ei ole kovin hyvä. Eli me ollaan vähän niinku masentunut, alakulosia, ei nähdä mitään iloa elämässämme. Voi mielos, minkä teit. Miltäs meidän healthi on kuitenkin fine, eli siinä sen suhteen ei ole vielä hätää, vaikka nyt vähän melankolisia ollaankin. Vähän melankolisia ollaan. Sullakaan ei olisi kovin paljon vastustusta. Mä mietin, jos pitäisiköhän meidän käydä kokeilemaan Olavinlinnaa. Lasketaan meidän armeijat. Mä tarkistan talleja. Katseli kohtaa tämän upean tamman, jota pidetään etäällä muista hevosista. Sillä on voimakas pää ja se lyö kaviolla maahan. Samalla näyttää voimakasta takamustaan sekä kauniisti kaarevaa niskaansa. Tämän eläimen rakenne täytyy olla yksi parhaista, mutta sen luonne on yksi huonoimmista. En ole ikinä nähnyt moista sotahevosta, mutta tallimestari väittää kovasti vasta, että se on mahdoton kouluttaa. Elikkä mitäs me voitais... Tosta saatais yksi perkki. Rahaa. Mä meinaan mennä tällä, että otetaan haaste vastaan. Toivon mukaan me saadaan tästä jopa oma sotahevonen. Jaaha, Sysmässä on taas rikollisia, koska meidän stewardti on aika huono työssään. Armas, armas. Sä vaan mokailet koko ajan, että kiitti sulle vaan. Jospa saisin jostain uuden... Mitä hittää? Me voidaan yrittää itsemurhaakin näköjään. Kumpa saisin jostain vähän parempia, paremman stewardin itselleni, olisin tyytyväinen. Hevonen kääntää korvansa taakse, kun lähestyn häntä. Hänen välinpitämättömyys minua kohtaan on kristallin selvä. Tämä ensimmäinen tapaaminen on tärkeä, jotta voin ansaita hänen luottamuksen ja kunnioituksen. Niin minun pitää nyt päättää, kuinka etenen. Koska meillä on korkea prowess-killi, me voitais kokeilla tätä vaihtoehtoa. Diplomatia vaikuttaa tähän. Ja intriigi tuohon. Meidän prowess on 10, mutta se on ehkä paras vaihtoehto. Varma käsi on se, mitä tarvitaan tämän olennon käsyttämiseen. Ihan sama mitä yritän, hevonen ei suostu kuuntelemaan. Minun yritykset jättää hänet ja minut hikoille ja vihaiseksi. Kun lähden tallista iltaisin myöhään, tiedän, etten ole palaamassa vähän aikaa. Ainakin minä opin, mitä ei pidä tehdä nyt. Saatiin 20 stressiä ja... Tämmönen... Mikäs tää nyt voisi olla modifier, mikä antaa meidän... Knaikteille tehokkuutta 10% ja kavalry, eli hevosjoukkojen kevyt sekä raskas, niin damage +3. Ja stressi on tällä hetkellä 30/300, ettei oo vielä sen suhteen mitään hätää. Joo, elikkäs mun piti nää dispantaa täältä. Meillä olisi rahaa, katsotaan jos me voitais vaan suoraan dikleiraa voori täällä. Vaimo on raskaana taas, ainakin meillä makuhuoneessa menee asiat hyvin. Conquero County. Sillä on
huonommat joukot kuin mulla. Eiköhän me lähetä sitten jatkamaan tätä meidän Suomen rakentamista. Mulla on vielä Porvoos tää näitten rekruuppimesta. Voitaisko me nyt marssia? Voitaisko marssia nyt, pojaa? Todennäköisesti me voitetaan tää tappelu 18 päivän päästä. Meillä on parempi komentaja. Paremmat komentajan nuo treitit, enemmän sotilaita. Silloin parempi toi palkka-armeija counteri ja sitten puolustaa tuolla taikametsässä. Eli ne saa siihen sen puolustusbuffin, mikä oli muistaakseni plus 5. Mut katsotaan miten käy. Lähti karkuun, katsotaan keretääks me. Tuolta mennään 2 päivää jäljellä ja meillä olisi 3 päivää, ei ihan keretä. Vähän ärsyttää nämä kontrollit. Kun mä yritän painaa liikkumisnappia, niin se osuu just johonkin. Noin. Jaha, taas nyt kaverit, niin saadaan yksi kompatti tässä alta. Ja voitais samalla vähän katsoa tuota kompattia tarkemmin. Sitten tässä vähän hitaammalle. Eli Crusader Kingissä tämä kompatti perustuu rolleista, mitkä me nähdään täällä. Eli tällä hetkellä 0 ja 0 molemmilla. Me ollaan hyökkäjiä. Tässä on meidän komentajan tuo taistelukyky, mikä on 31, heillä on 16. Tää taistelu perustuu eri vaiheisiin. Ensimmäinen vaihe on liikkumisvaihe. Sitten on alkuvaihe, myöhäisempi vaihe ja sitten on aftermatti, eli niinku taistelun jälkeinen tilanne. Tästä me nähdään Advantakeli. Tää on periaatteessa, kumpi periaatteessa voittaa sen tietyn. Kolme päivän välein tulee rollia, siinä päätään aina kumpi tekee damakea enemmän ja niin poispäin. Täällä nähdään Rounded Casualties, mikä tarkoittaa, eli niitä, jotka lähtee karkuun tästä tappelusta, mutta ei kuole, eli tappelun jälkeen ne tulee niinku takaisin meidän joukkoihin. Sitten jos siellä on Fatality Casualties, niin ne on ne, jotka kuolee taistelussa, eli meillä molemmilla on 0, kun tää on vasta alkanut. Mulla on 5 championia, hällä on 3 championia, eli championit pystyy tekemään damagea taisteluaikana myös muihin championeihin. Eli me voidaan nähdä täällä vaikka, että ketäs mulla nyt oli championeita täällä. Satatieto satuttaa tai lyö jotain ja niin poispäin. Annetaan mennä 3 päivää eteenpäin. Eli meidän rollit on näkyään 0. Myös siirryttiin nyt Early Battle Faceen. Eli tässä vaiheessa ei voi vielä perääntyä taistelusta, ja mikäli tämä toinen armeija tuhotaan tässä vaiheessa, niin se tuhotaan kokonaan, eli sillä ei enää chanssiä rekruuppaa. Mutta meillä on sen verran tasainen tämä tappelu, ettei ole sitä pelkoa. No niin, nyt tuli ensimmäinen rolli, me rollattiin 7, ne rollas 8, rollit on 0-10, eli aika hyvä rolli molemmilla. Mutta Battle Advantage oli meille suosille, me saatiin plus 9, ja täältä voidaan sitten aina katsoa, että minkä takia näin kävi. Elikäs, me ollaan, tää meidän usko on Unfermed Bacon, me saadaan plus 10 combat bonuksia, meillä molemmilla on sama. Mun commanderin Marshal skill on plus 21, hänen Marshalin on 11, eli meillä on paljon parempi commanderi. Meidän rolli, eli sen opapyörätys oli 7, heillä oli 8, eli he voitti siinä. Me johdetaan omia sotilaita, koska me ollaan itse asiassa komentaja tässä armeijassa. Plus meillä on se Sivallus Focus, mikä antaa plus 5 Advantagea, eli näiden kaikkien yhteenlasku on 48, heillä 39, joten se oli 9, meillä oli 9 enemmän. Eli tää oli meille suosiollinen tää 3 päivän rolli. Antaa taas mennä vähän eteenpäin aikaa. Nyt me rollattiin 10, eli paras mahdollinen, he rollas 6, me saatiin plus 14 Advantagea. Eli aina kun on vihreä. Nyt näkee champion satatieto meimet jonkun vihollisen. Elikkä tässä on progressiopaari, eli meillä on tää keltainen, vihollisen punainen. Eli meillä on tällä hetkellä 1000 sotilasta, heillä on 300 jäljellä. 200 sotilasta on heitä lähtenyt karkuun, meitä on 194 lähtenyt karkuun. Antaa tappelu mennä vielä, pistää vähän plussaa tuolta. Nyt ollaan siirrytty late battle faceen.
Eli tässä vaiheessa me voitais paeta, jos me halutaan, eli right-klikkaamalla ihan mihin vaan, niin me lähdetään karkuun. Eli jos me halutaan, ettei oteta enempää tappioita, niin me voidaan lähteä pois tästä taistelusta. Antaa tappelun jatkua. Herollas 10-7, mutta silti me saatiin parempi. Hannu Rova, wounded toivo vihollisilta, eli meidän championi. Hannu Rova myös Meima Chief. Eli itse asiassa meidän Hannu Rova satutti tätä herra komentajaa, joka menetti näköjään käden tässä taistelussa. Eli sieltä oli Rovan poika vetänyt miekala mieluksen, eli ei mun vaan vihollisen käden irti. No nyt me voitettiin, meiltä missattiin se aftermatti tosta. Mut aftermatissa kuitenkin sit siinä rollataan se, että kuinka monta me tapetaan vihollisilta kokonaisuudessaan. Ja ne ketkä ei tapeta, niin ne palaa sitten tähän joukkoon, sen takia heillä on 459. Ja täältä voidaan vielä katsoa, eli me menettiin 169 sotilasta, he menetti 285. 460 selviytyi, 1373 selviytyy. Saatiin 19% varskorea ja 112 feimiä tästä tappelusta. Ja tää niiden komentaja Mielus haavoittui taistelussa, eli siltä puuttuu se käsi nyt tossa, näkyy aika selvästi. Ja sit täältä voidaan katsoa, tää on tää meidän taistelu, sotaikkuna. Eli me nähdään täältä, että me ollaan yksi tappelu voitettu Päijälässä, saatiin 19% progressia siitä. 30% kohdalla me pystytään tekemään white piece, eli sota päättyy, ei tule voittoa, ei tule tappiota. Ja sitten tämä on se paras vaihtoehto, ja miinus 80, että ei ole vielä vähän lähelläkään sitä, että suostus tähän. Score me voidaan saada sillä, että me pidetään tätä Varskore-objektiiviä, eli mikä on tällä hetkellä Olavinlinna. Ja sitten jos me pidetään tätä muita alueita hallussa, niin se tulee tänne. Tai sitten jos me vangitaan jotain arvokkaita, esimerkiksi Eero tai itse tämä Mielus, niin sitten tästä saadaan. Jos me saadaan Mielus, niin se on 100% automaattisesti. Primary perillinen on 50% ja sitten muut perilliset on 10% ja commanderit on X määrä ja niin poispäin. Eli he vetääntyvät ja me nyt lähdetään tuonne Olavinlinnaan. Koska se on se Varskore, sit saa isot pojot kuin sen valta, että se on niinku prioriteetti aina, että yritätte ekana pyrkii valtaamaan sen Varskoren itsellenne. Toki aina on hyvä käydä vähän nöyryyttää tätä vihollista tai taistelussa, niin kunnioittaa enemmän ja saadaan vähän feimiä. Mut tosiaan nyt lähdetään siekettämään tää Olavinlinna. Itse me saattaa joutua tappeluun uudestaan, jos ne ei kerkeä karkuun sieltä, ei ne kerkeä, niillä on niin pitkä matka. Pistetään nyt tosta ykköselle ja katsotaan, jos me nyt nähtäis se aftermatti. Eli nyt on se early battle stage. Sitten tulee late battle stage seuraavaksi. Kunhan aikaa kuluu. Oho, aika hyvä, plus 20. Ne rollas 0, me rollattiin 7. Katsotaan, kerkeekö ne edes siihen. Eli jos nyt me voitetaan tää tässä early-vaiheessa, niin tää armeija tuhoutuu kokonaan. Ei ihan keretty, just meni leittiin toi battleface. Nyt on tää aftermatti täällä, eli voittajapuoli tappaa vihollisen loppuja soldiereita, mitä jäi tappeluareenalla. Ja me täällä näkee, että me jahdataan, eli tähän tulee se pursuing-bonus, se vaikuttaa tähän. Ja ne vetäytyy. Eli jos heillä on retreating bonus, niin sit se auttaa tässä vaiheessa. Ja kohta he ovat pois pelistä, niin sit voidaan katsoa toi sieke. Samalla voidaan täältä vilkasta, eli me ollaan vangittu arvo. Se on stewardti, eli Mieluksen stewardti. Vallat vangittiin, sen lisäksi me vangittiin hänen marshal. Ja Pihla sai traitikseen physician, eli hän on nyt parempi lääkäri, learningki tuli plus 2 ja disease resistance on medium boosti. Eli taudin vastustuskyky on medium. Mediumi siihen. Elikkäs kurkataas nyt tänne. Okei, eli jostain
syystä ilmeisesti Stewart ja Marshall ei ole tärkeitä vankeja, eli meillä on 0%, mutta tappelusta 32%. Ja kun me saadaan tää sieketettyä, niin sitten on varmaan aika pitkälti voitettu tää taistelu. Katsotaas tuolta tää siekeikkuna seuraavaksi. Eli tässä on progressi. Kun saadaan 200, niin sieke on ohi ja me voitetaan. Tällä hetkellä me saadaan 1 per day, eli joka päivä saadaan 1 tähän lisää. Eli nyt on kulunut 2 päivää, me ollaan saatu plus 2 tonne progressia. Tää on timeri, mikä laskee sieke-eventtiin, eli silloin tapahtuu jotain, mikä vaikuttaa esimerkiksi näihin kolmeen. Täällä on supply, eli tällä hetkellä on täydet varastot, eli se ei anna minkäänlaista buffia meille. Niitten carrison, eli se mikä määrä sotilat siellä, niin sitten terveys tai kunto on hyvä, ja seinät on täysin kunnossa, eli mikään näistä anna meille bonusta tähän, eli sen takia se on base 1.0. Jos meillä olisi katapultti täällä, se antaisi meille pienen buffin tähän progressioon. Ja sitten kun me saadaan näihin tehtyä damakeen, niin sekin vaikuttaa asiaan. Ja sitten jos tulee seiniin breachi, eli murtuu muurit, niin sitten pystyy assaltoimaan, mikä nopeuttaa tätä siekeä aika rajusti. Joten katsotaan nyt, miten tässä tapahtuu. Me sieketetään täällä. Tää timeri laskee koko ajan alaspäin. 5 päivää seuraavaan tapahtumaan. Tuolla ei ole tullut mitään. Katsotaas nyt. Elikkä disease outbreak. Ja Garrison health ja sickness is spreading. Elikkä niitten Garrisonissa on tautia. Elikkä niiden sotilaat on sairastuja tälleen. Joka antaa meille 10% daily siekeprogressia. Eli me ollaan nyt 1.1. Eli ei hirveästi auttanut. Eli meillä on tällä hetkellä tätä vauhtia 5 kuukautta menee ennen kuin tämä sieki on ohi. Eli mitä enemmän saadaan tänne puffiin, niin sitä nopeammin tämä sieki on ohi. Katsotaan samalla vähän mitä nuo tekee, ettei ne lähde siekettämään mitään meidän paikkoi. Pistää plus 3 tuolta tässä kuitenkin menee. Ei, ne vetäytyy tonne. Eli kohta tapahtuu seuraava eventti. Stalemate tarkoittaa, että ei kumpikaan, eli myö ei kärsitty eikä vihollinen kärsinyt. Eli vähän niinku tasapeli. Elikkä Aslaukki on synnyttänyt 3. pojan meille. Tää ei oo ihan hyvä, koska me ollaan Tribali. Tribali, vaikka normaalisti voisi olla, että jee, lisää lapsia, turvaa meidän ton perinnöt sun muut. Mut kun meillä on tää perintölaki. On tämmönen, että kaikki titlet jaetaan lasten kesken. Päätitle menee pääperilliselle ja sitten loput jaetaan nuorempien veljesten kesken. Ja ilmeisesti, joo meillä on maili, eli vaan miehet voi periaatteessa. No, tyttäristä ei olisi niin paljon haittaa, mutta kun meillä on 3 poikaa, niin periaatteessa jakaa vaan tämä meidän realmi entisestään. Elikkä Otso Hämäläinen, me ei ole vielä nimetty häntä, niin hän saisi tällä hetkellä Sysman kunnan. Leevi saisi Tavastian kunnan ja sitten tämä meidän pääperinä saisi Nylandin ja Finlandin kunnan. Eli periaatteessa meidän realmi jakautuisi 3 osaan tässä tilanteessa, jos me kuoltais nyt. Nimetäis meidän poikaa. Keksitäis vielä joku 3 ällällä alkava nimi tähän. Se on Lasse. No niin, katsotaan seuraava eventti. Eli Desertion. Se antoi meille siekeprogressia plus 5, eli vihollisten joukkoja lähti karkuun. Hylkäs paikkansa, taas tuli disease. Eli siellä on todella paha tauti tällä hetkellä, se antaa 20% meille buffia. 2 kuukautta jäljellä tätä siekeä. Taas oli tasapeli, ei mitään vaikutusta. 50 päivää jäljellä. Katsotaan, jos saatais vähän lisää buffia, nyt se on 1.2 sen taudin takia. Taas lähti vielä, saatiin 5 suoraa tänne, eli se ei vaikuta tähän daily progressiin, vaan se vaikuttaa suoraan tähän baariin. Elikkä viholliset on saanut apua Tuulitarn nimiseltä johtajattarelta. Ei, siis ei tää liittynyt taisteluun, vaan siis Mielus näköjään kuoli vammoihinsa ja sitten hänen tyttärestä tuli uusi hallitsija, eli periaatteessa meillä on vieläkin vaan tää Olavinlinna vastustajana, johtaja vaan vaihtui heille.
Ne yrittää siekettää tuolla kovasti tota meidän Turkuun, mutta eikä me kerätä saa tää ensin. Eikä me kerätä, kun meillä on 20 päivää jäljellä. Niillä on kuitenkin monta kuukautta vielä ennen kuin ne pääsee. Noi. Ja me saatiin itse asiassa Siftes Tuulitar vangiksi, eli heidän päällikkötär vangittua, eli mikä antaa automaattisesti 100%. 58% tulee holdingista, 32% battlesta, ja nyt saat suoraan 100%, kun me vangittiin tää pääjehunilta. Elikkä ne suostuu tähän ja näin, meistä tuli Chiefdom of Olavinlinna hallitsijoita. Ja hän pääsee pois vangista tässä, kun me tehdään rauha. Saatiin 75 feimiä. Ja sit Chiefdom menet... Ei, anteeksi. Eli ei mitään, se vaan olisi jakanut. Mut kun ei ollut mitään ällyjä heillä, niin poispäin. Hän kuoli. Meillä on tällä hetkellä 5/3 holding, eli me ollaan meidän domain limiti yläpuolella, mikä antaa meille aika paljon penaltyy. 20% veroja ja 20% leviä vassaleita. Tän takia olisi tärkeä saada tuo high siftomi nopeasti. Niin voidaan vähän jakaa titlejä pois itseltämme. Pihla vetää hyvin tätä lääkärihommaa, hänestä on tullut tunnettu lääkäri, plus 4 learningia, iso boosti tautivastustuskykyyn, tautien vastustamiseen. Ja Nylandi on kasvanut aika isoksi jo. Elikkä meillä on nyt Olavinlinna, sitten tää Splitoffi taas otetaan täältä nää palkka-armeijat pois. Siirretään heijat tonne Turkuun, ja sitten tää toinen armeija disbandataan. 2 vuotta, niin me voidaan hyökätä tänne. Ei ole vieläkään älyä heillä. Meillä on isompi armeija, eli kaikki on sen suhteen ihan hyvä. Ihan hyvä. Elikkä meillä on aika hyvä chanssi voittaa heidät. Ja meillä itse asiassa nyt 1800, koska me ollaan niin paljon laajennettu tässä. Niin meidän armeija on tällä hetkellä 2700 maksimimäärä. Ei huonosti mene meillä Suomen pojilla. Mä veikkaan, että tähän on taas hyvä jättää tää. Tältä erää jatketaan ensi kerran lisää ja muistakaa tykkää, jos tykkäät näistä videoista ja subscribea ja Kroni kiittää ja kuittaa taas kerran. Moro!